Moikka! Kerron muutamalla sanalla tästä mun tasapainoharrastuksesta, kun aika paljon tulee privaattikyselyjä ja videot on ollut yllättävän suosittuja, kun tänä vuonna kohta on 1 miljoona katsojaa tässä Facebookissakin täynnä. Joo, aloitin 57-vuotiaana nuoralla ja nythän mä oon 68 vuotta, että vähän reilu 10 vuotta harrastanut ja nuoraa on ollut niin kuin mulla se päälaji oikeastaan. Sillä harrastin pitkään. Noita vaijereita nuoraa saa ilmaisiksi tuolta hissifirmoista. Niillä tulee määrätty elinkaari täyteen, niin ne sitten antaa niitä ihan ilmaisiksi mielellään pois, kun se on niille jätettä. On hyvä harrastaa monilla välineillä, koska ne opettaa vähän erilaista tasapainoa. Ja yhden kun oppii, niin seuraava on kyllä sitten aina jotenkin helpompi, vaikka se vaatii vähän erilaista osaamista sitten. Pitää muuten olla nuo ruuvit riittävän tehokkaita, ettei ne mene poikki. Tuossa on 15-metrinen slackline, joka on 10-metrisenä tuossa. Tässä on 25-metrinen slackline, joka on sitten huomattavasti haastavampi. Tasapainolaudallahan mä touhuun paljon. Sillähän voi tehdä vaikka sisällä. Ja joku kyykky esimerkiksi tasapainolaudalla niin on huomattavasti tehokkaampi kuin kovalla maalla. Itse kyllä suurimmassa osaksi teen kaikki vaan ulkona, ihan talvellakin. Kerran jäi sitten tuolta Kirpputorilta yksipyöräinen käteen ja se olikin mielenkiintoinen projekti. Ei ihan helppo, mutta aika mukava.